Baronalla on pieniä teknisiä ongelmia. Palaamme takaisin hetken kuluttua. Kun suomalainen mies menee rautakauppaan, hän ei etsi sieltä kukkaruukkuja tai koristetyynyjä. Suomalainen mies hakee rautakaupasta rakennustarvikkeita. Parasta palvelua suomalaisille on se, että hän saa tehdä asiat itse. Voinko auttaa? On röyhkein kysymys, minkä suomalaiselle miehelle voi tehdä. Hän kyllä kysyy, jos tarvitsee apua. Suomalainen ostaa vain laatua, jonka saa järkevään hintaan. Jos sitä ei ole tarjolla, et häntä enää näe. Siksi oikea paikka suomalaiselle miehelle on Byggmax. Nimeltään vierasperäinen, mutta suomalaiseen suuhun sopiva. Sanotaan niin kuin kirjoitetaan. Byggmax. Byggmax. On myös mahdollista, että voitte myös Twitterin kautta tulla meidän kanssa tänne kommentoimaan. Laitatte vain siihen @radiobarona hashtagillä Saturday Night Live. Tai laittakaa siihen vaikka Barona Live. Silleen me saadaan helpommin ne viestit käsiteltyä. Tässä on vielä 13 minuuttia aikaa soittaa musiikkia. Seuraava biisi on Ala Walkerin Faded ja sen jälkeen Deedukkuita Bang My Head. Ja sit katsotaan seuraavaksi musiikkia. Näillä mennään. Faded soimaan. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
Mä alan kuittelemaan tästä tämän päivän lähetyksestä. Jatketaan huomenna lisää. Mä lähdin tästä nyt tonne köykin puolelle. Meitän tää automaattisesti soimata. Radionta loppuu sinne 8 minuutin kuluttua. Hei hei! Lähetys on kuunneltavissa noin 1 viikon ajan osoitteessa Spreaker.com/radioparona. Nyt myös kätevästi Twitterin lähetyksellä. Ja välityksen. Moi moi! I live life like it's perfect. My children are smiling and that makes me happy. Cause how I was living, I swear it had me bouncing my head off the wall. I came too far, why can't I fall? Having fun, I don't know about y'all. This Zoo Vet from Zoo Gang, I'm the boss. For my kids, give my life with no thought. Kiitos sanoja, tekoja, pahoja, lauoinpa vastaan. Niin herään taas keväisen aamuun, siihen alakerran naapurin nauruun epävireiseen. Keitän yrttiteen. Osa kaupungista vielä nukkuu. Ajatukset aamun ruuhkaan hukkuu tiheää. On vielä hämärää. Niin kuin uni, jota todeksi luulin.
welcome to Podcasting Made Easy using Spreaker.com. Hey, I want to be able to share some useful information with you.